on ihminen, vain jos mulla on rahaa. Ei pörssit välitä, et mä en halu pahaa. Mun euro on porvarin vitonen. Siitäkö pitäis olla täällä kiitollinen? Pankkien oikeus on epäoikeutta. Ihmisten risto on niiden kohtuutta. Rahan arvo mittaa mun ihmisarvon. Markkinakorot pomppii ja mua pomputtaa. Aneet sijoittajat sijoittavat sijoituksensa taas uusiin sijoituksiin, mutta miksi? Pankkien oikeus on epäoikeutta. Ihmisten risto on niiden totuutta. Pankkien oikeus on epäoikeutta. Ihmisten risto on niiden totuutta.